Hyvät naiset ja herrat, Pirkko Uitto. En oo käynyt Irlannissa, minulla puolta tullut. Me tuun Etelä-Karjalasta ja ihan siinä meidän kotitalon lähellä on sellainen turvekenttä, eikä siitä ole vielä ikinä ollut mitään haittaa kellekään. Ei ainakaan minun korvi ole sellaista kuulunut. Voi herran tähden! Soittakaa poliisi, soittakaa! Olin keittiössä, kun rysähti. Hirviä määrä lasia. Tähän on pahempi kuin kaikki vuosien murrot yhteensä. Tän saatte kyllä maksaa. Kuka sitä ajoo? Kenen kelkka? Kenolla keskellä parkettia. Jumalauta, tää tulee kalliiksi. Ande on yrittänyt väylä yli. Ande. Mua ole irtisanottu. Herran Jumala, ei nyt sentä. Kyllä mä sen verran ymmärrän, että itsekin osaan lähteä. Ennen kuin... Ei nyt sentä. Jos mä nyt oon jotenkin... Mitä olet? Mitä sä itsestäsi kuvittelet? Mä oon suunnitellut yhdet kengät. Niin olet. Yhdet kengät. Niiden menestymisestäkään ei ole vielä mitään takeita. Sä oot suunnitellut jalkineita tänne ikuisuuden. En ole. 28 vuotta. Pelottaako sua jäädä yksin? Ehkä. Mä en voi sua valitettavasti auttaa. Mitä sä katot? Televisiota. Kiva tietää. Tämä perhoni tässä kantaa tällaista tutka-antennia tästä transponderin, Äiti. joka on sillä selässä sen takia, että kun perusella on antenni selässä, niin sitä voi... Jaha. Minä tulin takaisin. Kun sinä, Arne, niin kauniisti pyysit. Minä tiedän, kuinka kova pala sinulle oli tulla pyytämään anteeksi ja kertomaan, että sinä minua niin paljon rakastat. Isäkö sanoi, että rakastaa? Kaikki tekee virheitä. Ja jokainen apuuluu tässä elämässä. Ei sitä voi kulkea kuin omaa polkuansa. Joskus se menee sellaisiin paikkoihin, mihinkä sitä ei haluaisi seurata. Joskus se tekee kipiä. No Mäkelän kai sä muistatkaan. Mihinkä sä oot matkalla? Maitoa. Pitää hakea kaupasta maitoa. Mitä jos käytäis mun autolla hakemassa? Se on tuossa pihassa, jonka ohi justiin kävelit. Mä viittin vaivata. Tuppa niin. Mennään vähän ajelulle. Aika lähteä kotiin. Vielä viimeinen tanssi. Hyi saatana. Mä tuon sulle vettä.